Jaha. Onks äijät valmiina lähtee lomille? No totta kai. Ei enää ikinä tästä. Ei ikinä. Joo, kieltämättä alkoi vähän hajottaa, mutta arvatkaa mitä. Viikonloppuna lähtee. Joo, itelläkin. Meillä on pari bissejä tuolla kylmässä jääkaapissa. Oikee. Se on just niin pojat, että kova työ, se palkitaan aina. Päivystäjä! Mikä homma? Miksi noin näyttää tolta? Peruttu! Peruttu. Miten meidän lomat voi olla peruttu? Ei tässä on mitään hätää, hei. Keksitään ihan varmasti joku ratkaisu. Yksikkö kuulolla. Yksikön viikonloppuvapaat on peruttu. Kapteenin määräyksestä myös myönnetyt. Jatkat. Me lähdetään lomille. Mitä sä nyt oikein selität? Ei kukaan näe, jos me vaan kävellään pois. Oot sä tosissas? Siis kuinka typerä sä oikein oot? Hei, luottakaa muuhun. Okei. Hajotkaa te vaan tänne Ginekseen, mut mä ainakin lähden nyt. No. Siis puolet on menossa. Meillä on luutnantti. Takas tupaa korjaamaan. Hei. Entä jos? Mistä sä oikein sait tältä auton? Sillä ei nyt väliä. Vapaus odottaa. Okei. Okay. Jos me mennään saaren eteläpuolelta tähän suuntaan, pisteeseen alkuun. Ape, tämä on meidän pääsylippu vapauteen. Ootsä tosissas? Loma on alus. Come on. Hei, nyt tähän näihin. Mistä sä oikein sait tän pyörä? Ei sillä nyt väliä. Vauhdilla vaan. Siirrytään suunnitelmaan B. Jatka. Suunnitelma C. Rakennetaan vene. Vene. Sillä me päästään pois tältä saarelta. Vene. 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 Niin, vene. Vene. Saari. Vene. Vene. Mitä? Me rakennetaan vene ja sillä me päästään pois tältä saarelta. Vene. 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 Operaatio vene.
Jotta me saadaan tää keissi toimii, meillä täytyy olla selkeä työjako. Mäkäräinen, sä hommaat meille jotain, mikä kelluu. Esimerkiksi mehukanistereita. Mukesin takaa löytyy varmasti. AP, sä hommaat meille rungo. Keksi jotain. Mä hoidan loput. Tavataan rannassa. Toi jätkä vei meidän veneen. Okei. Uusi suunnitelma. Siis kuinka typerä sä oikein oot?